Kajaanin vuosien 1833-1853 välin piirilääkäri jätti ison jäljen Suomen historiaan. Elias Lönnrot keräsi tänä aikana muun muassa Vienan Karjalasta runoja Kalevalaan. Kajaaniin on mennyt Kainuussa eniten Loton päävoittoja, lähes 30. Myös runoilija ja kirjailija Eino Leino on kotoisin Kajaanista. Oulujärvi ei sijaitse Oulun lähistöllä, vaan Kainuussa ja sen koillisrannalla sijaitsevaan Paltamoon on mennyt väkilukuun suhteutettuna eniten päävoittoja. Nälkämaanakin tunnettu Kainuu on Suomen 9. onnekkain maakunta, kun suhteutetaan Loton päävoittojen yhteenlaskettu euromäärä maakuntien asukaslukuihin. Suurimmat Kainuuseen osuneet lottovoitot ovat 2 kappaletta 4 miljoonan euron potteja, joista toinen meni Vuokatin vaaroista tunnettuun Sotkamoon, josta on myös kotoisin perinteisesti hyvin menestynyt pesäpalloseura Jymy.